paljon kuin ihminen tekee elokuvan, mikä on vitun sairas, mut se on vittu hyvä jätkä. Kun mä teen vittu saman asian ilman saatanan kuvaa, niin mä oon jotenkin sairas. Hola, meikäläisen nimi on Jontta Loks ja tervetuloa uuteen videopariin. Tää video aiheena on, että keskiviikon höpöttely tuokio. Jontta Loksin keskiviikko tuokio 4/40. Joo, mä ajattelin tehdä heti uuden jakson, koska mä voin. Joo, Timantti Kuutio julkaisee toukokuun viimeisen biisinsä. Sen nimi on Fuck. Viisi päivää sitten Timantti Kuutio julkaissut 10 biisiä. Eli albumin. Joo, seuraava levy on kaksiosainen Summer albumi. Ja muitakin silloin kuudes ensimmäisen kesäkuun biisit tulee aika paljon ulos. Mä en muista kuinka paljon tulee ulos. Se olisikin aika läppä, että mä heti aloittaisin 40 jaksoa nimenä Jontuloksin ja kevätilimeen. Ja varmaan tulee taas valituksiin, että missä aina aloittaa uuden. No siksi, koska mä voin. Tää on mun kanava, eikä teidän, niin ei teidän kuulu ihmetellä. No. Miksi mä teen? Jaan Summer-tanssin ole tänään kello 17. Eli 77 minuuttia kuluttuu. Joo, aloitetaan siinä. Joo. En mä tiedä kuinka paljon kertaa pitää sanoa. Mutta joo. En mä voi Suomen pitää kissalle muistokonsertti YouTubeessa. Tänä viikonloppuna tulee ulkona laululive. Joo.
Pitää varma. Moi! Toteuttaneet, että ne mun laulut livepäivät, mitä toteuttaa. Joo. Tässä ne. No. Mitkä päivät on laululivet? No, torstai, perjantai, maanantai. Kolme päivää. Eli torstai, perjantai, maanantai. Mitäs olla? Laululivet! Joo. Ja Hannen puhelin soi. Iivani soi tuon taustalla. Joo, noitakin soittolistoja pitäisi luoda tänne YouTube-kanavalle. Ai ei jännä, että Popenan soittolista ei ole saanut katselua. Kertoja. Mut joo. Tää jakso alkaa. Tässä se on moro. Iva kanavani, Iva kanavani.